Tällä kertaa valikoitui Mussolini. Mussolini on mies. Tai pikemminkin oli mies. Yksi, kaksi, yksi, kaksi, titti. Mut sähän oot fasisti! Jaa, ja tervetuloa TLDR Deepin pariin. Tässä sarjassa mä käsittelen kerrallaan yhden teidän ehdottamista aiheistanne. Ja tällä kertaa aiheeksi valikoitui Mussolini. Mussolini oli mies, jota on usein tituleerattu fasismin isäksi. Haaveissa oli uusi Rooman imperiumi ja sodan torvet soittivat niin, että tärykalvot pamahtelivat. Mies, jolla oli 40 granaatin sirpaletta kehossaan, sai junat kulkemaan ajallaan ja olisi ollut mahdollista, että vielä tänä päivänäkin häntä juhlittaisiin sankarina. Suruuden hulluus meni kuitenkin kuolettaville tasoille, jotka määrittävät tätä käsikirjoitusta. Mikä siis pohjautuu pääosin Histodoc France Televisionsin dokumenttiin vuodelta 2021. Kiitos heille. Benito pullahti maailmaan vuonna 1883 Bredapion auringon alle. Äiti oli opettaja, isä seppä sekä anarkisti, jota virkavalta piti vaarallisena. Ilmeisesti isältään Benito oppi, miten sitä oikein pääseekään miekkahotelliin lepäilemään. Telkeen taakse mentiin nimittäin useampaan otteeseen kumouksellisen kiihkoilun myötä. Fucked up-kertoimia heti tähän alkuun lisätäkseen voin mainita, että Benito oli väkivaltainen nuorella iällä ja muun muassa raiskasi naapurinsa. Jos toi sai teidän kasvonne irvistämään, niin voin kertoa romanttisen tarinan vastapainoksi. Benito nimittäin avioitui nuoren Rachele-nimisen naisen kanssa. Kosinta oli kuin paremmastakin rakkauselokuvasta. Benito osoitti Racheleä pistoolilla ja ilmoitti, että mä tapan sut, sun vanhempasi sekä itseni, mikäli et suostu tähän avioliittoon. Hoho, mikä jännä mies. Nuori mies oli väkivallan myrkyttämä ja siitä mainittakoon vaikka se, että munkkien ylläpitämään laitokseen jouduttuaan hän kapinoi rajusti muun muassa heittelemällä kiviä kohti seurakuntaa ja luonnollisesti puukottamalla toista oppilasta. Hieno homma hei. Puukotus johti kengän saamiseen laitoksesta, mutta ei se vielä mitään. Seuraavakin oppilaitos todisti Mussolinin puukon kanssa heilumista. Mies meni vielä tunnustamaan sen, että tulipa tossa jossain vaiheessa tyttöystävääkin sohaistua teräaseella. Tästä me saadaan kansalle väkivaltainen raiskari, uhkailija, johtaja. Hyvä tulee, kukaan ei voinut nähdä, että tästä saattaa seurata vielä jotain ikävää. Rintamallekin tuli päädyttyä, mutta se palvelus katkesi kummasti, kun granaatti räjähti lähietäisyydellä ja jo ennen sitä juoksuhautojen helvetti pisti miehen pään pyörimään. Hänestä tuli nationalisti, joka vannutti suuren V:n eli väkivallan nimeen. 1920-luvulla aikanaan niin loistelias maa kuin Italia oli aikamoisessa kriisissä. Nurkkapöydissä supistiin sisällissodasta. Maaseuduilla jengi valtaili viljelemättömiä maita, niin kuin se ei olisi kenenkään business. Työläisillä, joille oltiin luvattu ties mitä maailman oikeuksia, kuitenkaan niitä antamatta, oli halko perseessä ja työnantajat saivat ahdingosta osansa. Lakkoja lakkojen perään ja meininki muutenkin märän pierun hajuinen. Kuka tämän ensimmäisen maailmansodan jälkeisen ahdingon oikein korjaisi? Lakkoilevien työläisten horisontissa nousi mutinoita vastustamaan mies, josta nyt vielä näin 100 vuotta myöhemmin puhumme. Benito Mussolinilla oli muutamia ajatuksia siitä, miten tämä maa saataisiin loistoonsa. No joo, on siis opettaja, josta tuli toimittaja ja mä olen juuri vastikään perustanut tällaisen uuden liikkeen. Sen nimi on fasismi. Aleksi, mulle ei ole ihan selvää, mitä on fasismi. Ei hätää. Fasismi on poliittinen ja ideologinen järjestelmä, joka korostaa vahvan johtajan roolia ja valtion totaalista kontrollia kansalaisten elämässä. Voit ajatella sitä kuin järjestelmänä, jossa yksi henkilö tai ryhmä päättää kaikesta kansakunnan puolesta. Fasismi myös korostaa kansakunnan yhtenäisyyttä ja voimaa. Se voi esimerkiksi korostaa tiettyä kulttuuria, rotua tai kansallisuutta ylitse muiden ja pyrkii rajoittamaan muiden ryhmien oikeuksia ja vapauksia.
Fasismin keskiössä on usein myös vahva propaganda. Eikö kuulostakin vekkulilta? Oi voi pojat, saatatte vielä yllättyä, mihin fasismin varjolla vielä ryhdyttiinkään. Mussolinin miehet tervehtivät tunnettavasti roomalaisittain ja käyttivät mustaa paitaa sekä kypärää. Pääkallon kuva kypärässä ei ollut mitenkään turhan harvinainen. Näillä miehillä oli lujaa iskevää motto, mene frego, eli suomeksi minä vähät välitän. Uskallettiin haaveilla oikeistolaisesta vallankumouksesta, jonka myötä Italiasta tulisi maailmanmahti. Jotta tämä onnistuisi, piti tietenkin kukistaa marksistit, joita Mussolinin joukot kutsuivat punaisiksi. No mikä hemmetti on marksismi? Kyseessä on ajatus- ja talousjärjestelmä, joka perustuu ajatuksiin ja ideoihin, jotka kehitti Karl Marx, saksalainen filosofi ja taloustieteilijä. Marxismi puhuu siitä, miten ihmiset tekevät työtä ja jakavat resursseja yhteiskunnassa. Marxismi ehdottaa, että yhteiskunnassa tulisi olla oikeudenmukaisempi ja tasa-arvoisempi jakautuminen resursseista. Tämä, kuten fasismin kuvauskin, siis erittäin tiivistetysti. No, Mussolini meinasi, että hänen on johdettava Italiaa hinnalla millä hyvänsä. Joku saattaisi sanoa, että taustalla koko touhussa oli ongelmien ratkaiseminen väkivalloin. Että päästään eteenpäin, mennään vuoteen 1922, joka oli alku historiallisille tapahtumille. Mussolini, josta oli puolisentoista vuotta sitten tullut kansanedustaja, kerääntyi Napolissa 40 000 fasistimilitantin kanssa puoluekokoukseen. Paraateja kesti useampi tunti, jonka päätteeksi Mussolini pamautti ultimatumin. Homma on nyt niin, että joko meillä annetaan valta tai me marssitaan Roomaan ja otetaan se valta. Kapinan oli tarkoitus alkaa 27. lokakuuta 2022. Joillakin oli vähän vaikeuksia pysyä housuissaan ja leimahtelua alkoi näkyä pitkin poikin Italiaa. Parin vuoden ikkunalla ennen kapinaa fasistiskuadit rullasi polleina poikina ilman sen suurempaa vastustusta, pistäen poliittisia vastustajia hautaan sekä hakaten kansalaisia. Joillekin jopa juotettiin öljyä. Mitä helvettiä. No sinne Roomaankin piti sitten jumalauta marssia polleina poikina. Vähän yllättävästi fasistit eivät kokeneet minkään sortin vastarintaa. Italia oli räjähtämispisteessä ja Mussolinilla oli tarjota kaksi vaihtoehtoa. Joko kaikki valta tai totaalinen kaos. Valitkaa siitä. Kuninkaalla puntti tutisi sen verran, että hän ehdotti Mussolinia pääministeriksi. Tämä oli juuri se, mitä haluttiin. Mussolini päräytti tapaamaan kuningasta saaden nimityksen hallituksen vetäjäksi. Beniton tiedetään kuiskanneen veljelleen. Näkisipä isä. Koko kuvio oli siis laillinen vallankaappaus ja fasistinen järjestys oli valmis syntymään. Mussolinin asema antoi hänelle alustavat avaimet hallita kansaa totalitarismin keinoin. Homma oli kuitenkin pahasti kesken, sillä parlamentti istui edelleen ja lehdistöllä oli, voitteko uskoa, sananvapaus. Ei vetele tällainen peli sitten yhtään. Aseenaan Mussolini käytti kauhukuvia siitä, millaisen kaauksen kommunistit aiheuttaisivat, ja se yllättäen toimi. Vasemmisto oli lannistettava ja siihen auttoi kummasti se, että parlamentti myönsi hänelle rajattomat valtuudet vuodeksi. Vasemmistoa horjutettiin päivätyönä, poliitikkoa nöyryytettiin, ammattiyhdistysväkeä vainottiin siinä määrin, että niitä vedeltiin autojen perässä. Mustana kauhuna tunnettu ilmiö moninkertaistui, kun vaalit olivat ovella. Joku tosiaan uskalsi sanoa, että tämä touhu ei ole nyt ihan fressimmästä päästä. Tällaisista itselleen liian äänekkäistä ihmisistä esimerkkinä sosialisti Giacomo Matteotti, joka puukotettiin autoonsa. Ruumis löytyi 2 kuukautta myöhemmin ja kohahdutti koko Italiaa. Pelkiksi puheiksi Mussolinin vastustaminen ei jäänyt, nimittäin hänet yritettiin murhata 6 kertaa. Yhdellä kertaa muun muassa luoti mursi hänen nenänsä. Nenää hän esitteli kansalle kääntäen viikatteen väistämisen edukseen. Valtiotahan piti Jumalan tähden puolustaa ja sillä varjolla Il Ducena tunnettu Mussolini sai parlamentin säätämään fasistiset lait, joiden myötä vapauksille sanottiin mei mei. Ammattiliitot
fuckiin vapaalehdistö, fuckiin parlamentilla ei ollut enää mitään oikeaa virkaa. Vuonna 25 Musselle kilahti totaalisesti nuppiin ja hän julistautui diktaattoriksi. Tähän asti hän oli sentään jossain määrin tehnyt työtä parlamentin kanssa. Nyt sai oppositio painua tuun ja tilaa tehtiin kuoleman rangaistukselle poliittisista rikoksista, mitä ne nyt sitten ikinä sattuivatkaan olemaan. Hieno homma, hei. Kunnallisvaaleillekin sanottiin, että lähdepä nyt vetämään vaikka hanskaan siitä. Duce eli johtaja halusi muuttaa kansansa, luoda uuden ihmisen mallin, fasistisen italialaisen. Kansalaisilla oli tärkeä rooli tukahduttaa hallinnon vastustajat, eli kaikki, jotka eivät olleet peränsä pystyssä Ducelle. Meininki meni sillä tasolle, että mielipiderikos saattoi viedä sulta hengen. Fasismin juurruttaminen kansaan oli ensisijaista. Toissijaista oli rakastajattarien nieleminen uskomattomalla tahdella. Vuonna 35 päräytettiin vaihdekunnalla silmään, kun Duce puheessaan julisti siirtomaasodan Etiopian keisarikunnalle. Tämän koko homman voi nähdä tulikasteena niin Ducen hallinnolle kuin hänen luomalleen uudelle italialaiselle. Mussolinille kyseistä sotaa käytiin edistyksen nimissä, mutta kansainvälinen yhteisö oli rasisti paskaahan tää koko touhu on. Duce oli henkilökohtaisesti allekirjoittanut sopimuksen, jonka mukaan joukkotuhoaseeksi luokiteltavaa myrkkykaasua ei käytetä. Arvatkaapas, mitä V-tä käytettiin Etiopiassa. Joukkotuhoaseeksi luokiteltavaa kaasua, hienosti hoidettu jätkät. Ducen poika Vittorio kommentoi sodasta palattuaan. Se oli hyvin hauskaa puuhaa, viitaten palopommien pudottamiseen kyliin. Niin. Seuraavaksi mainittavan arvoiseksi heittäisin vuoden 37 reissun kollegan luokse. Arvaatteko jo, kuka on kyseessä? No Hillerihän se. Nouseva Euroopan mahti vaati ehdottomasti tarkempaa tarkastelua. Muutama päivä siellä sitten rullattiin pitkin Saksaa samalla kun natsit hurrasi. Aatuhan oli jo aikoja mielistellyt Ducea yrittäen saada hänestä kaveria. Idea oli kaikessa suuruudessaan simppelisti selitetty. Eurooppa jaetaan kahteen vaikutuspiiriin. Tämähän oli Musselle kuin synttärilahjaksi saatu Pleikkastoren lahjakortti, eli idea maistui mansikoilta. No siinäpä sitten mähistiin oikealle ja vasemmalle, mutta kävipä ilmi, että italialaiset eivät olleet mitenkään parhaiten johdettuja. He karkailivat ja vahingoittivat itseään päästäkseen velvollisuuksistaan. Mussella kierrokset nousi pettymyksestä. Vuonna 1938 ei ollut parempaakaan tekemistä, niin Musse otti Hilleriltä oppia ja alkoi vihaamaan juutalaisia. Tämä hetken polttava ongelma on rotuongelma, lausui Duce, nimittäin juutalaiset fasismin vihollisiksi. Siitä se vaino sitten alkoikin. Kohtalo oli liitetty Natsi-Saksan kohtaloon. Vuonna 1939 syntyi teräs-sopimus, jonka mukaan toinen auttaa toista, toisen joutuessa sotaan. Kuten joku täällä tietääkin, myöhemmin samana vuonna Hillerin toimesta saatiin sytytettyä toinen maailmansota. Mussolini ei kuitenkaan tukenut Hitleriä. Siinä sitten kopetettiin hetki selittelemällä sotimisesta sotimatta, kunnes 1940 Duce päätti päräyttää mahtavan kilpailijansa Ranskan niskaan. Koko homma oli totaalinen nolaus, munaus ja farssi ja Mussolini joutui perääntymään. No muut ei se mitään, kaikki mokaa. Duce päätti nopeasti, että hyökätään nyt sitten vaikka Kreikkaan, kun ei muutakaan tekemistä ole. Mites siinä sitten kävi? Kreikkalaisten vastarinta löi Ducen joukoilta hampaat kurkkuun tukehtumiseen asti. Koko homma oli kuin persikka pizzassa. 3 kuukaudessa koko häpäisy oli paketissa. No vitsit kirjoittaa itsensä, kun Musse kuvitteli seuraavaksi voivansa vallata Egyptin, mutta britit laittoivat turpasaunan pesään plutoniumia. Siinä samassa menetettiin se helmeksi kutsuttu Etiopiakin. Hienosti meni. Suorituksen taso oli kuin mulla ryyppyputken loppupuolella. Simppelisti sanottuna kaikki meni Mussen näkökulmasta päin. Tuo.
Nöyryytyksen tikkaat saavuttivat stratosfäärin, kun 43 liittoutuneiden joukot pulluppasivat Siciliaan. 21 vuotta vallan kahvassa jengi alkoi Mussen ympärillä tajuamaan, että toi kaverihan on aivan täysin lihapää. Duce pidätettiin ja piilotettiin jonnekin skutsiin. Saksalaiset sitten ilmestyi paikalle ja vapautti hepun, ja siitä alkoi Ducen viimeiset vuodet, jotka vietettiin Hitlerin sätkynukkena. Kaikki oli menetetty. 45 koettiin Italian vapautuneen fasismista sekä saksalaisista. Yksi homma oli kuitenkin vielä tekemättä. Pakomatkaa saksalaisten rytkyt päällään yrittäessään Musse napattiin kiinni ja seuraavana päivänä lähetettiin seuraavaan elämään pohjois-italialaisessa pikkukylässä. Ruumis iskettiin roikkumaan pää alaspäin väkijoukon ihmeteltäväksi. Mussolini häpäistiin ja siitä alkoi Italian historian kivuliaan haavan paraneminen. Niin, näistä aiheista siis vielä niille, jotka eivät ole up to date. Useamman kerran jälkeen, kun tykätyimmän ehdotuksen työstössäni kohtasin pystysuoran seinän, tulimme tiimin kanssa päätökseen, että niin minun tiimin kuin katsojankin kannalta parhaiten palveleva malli on se, jossa valitsemme ehdotetuista aiheista parhaiten diipiksi sopivan. Kiitos. Ja KSP. 1, 2... Valtio. Nyt ois sitä fasismia tarjolla. Meikä poika. No niin!